HPK sai vieraakseen Tapparan. Ensimmäinen erä oli maaliton, mutta toisen erän kolmannella minuutilla Arto Kulmala lämmää Timo Jutilan syötöstä 1-0 vieraille. Ollaan kolmannessa erässä, alkaa HPK Risto Jalon show. Hän saa kiekon maalin edustalla, tekee 1-1. Ja pari minuuttia tästä. Jalo saa kiekon, antaa Mika Kannistolle, joka tekee 2-1 isännille. Ja ollaan aivan ottelun lopussa. Risto Jalo saa Jani Nikolta kiekon, harhauttelee ja vispaa ja ilmasta lyö ohi Ilpo Kauhasen. 3-1 HPK johtaa, toinen syöttäjä tuohon maaliin, Niko Marttila. Mutta Tappara ei luovuta. Ässissä siirtynyt Jiri Weber saa Alexander Parkkovilta syötön ja tekee 3-2. Toinen syöttäjä maaliin, Markus Ojennus. Ja Tappara pelaa ilman maalivahtia, Risto Jalo saa punaviivan alta kiekon ja korkea roikko 4-2 lopputulos Hämeenlinnassa.